Kaikille me ollaan mumijääluolassa. Ja kyllä vain näette oikein. Täällä on tosi kaunis. Соня одна по пути стояла. Аннель, как ты меня фоткала, Соня стояла? Хватит орать! Нет. Там много горки. Ja mä osaan puhua venäjää. Ja tää on muumijääluola. Tää on muumitalo. Niet, tätä vierna. Etä nipsu. Obiri ruku. Wow. Tut jäätä. Fuu, minä usein haluan ne ruki. Täällä on siis tosi kylmä, siksi meillä on takit. Mä otan siis samalla kuvia, että mä nukun koko aikaan. Tuolla on joku kettu. Moi! Kattokaa tää. Täällä on siis tosi kylmä. Aha. Домик. Сюда можно идти. Я сюда не лезу. Täällä on mörkö. Poistia. Mä en ei mahu.
Ruteni, kun mä oon niin pitkä. Se ei haittaa vaikka sun naamu. Tää on kaikki jäätä ja lunta. Давайте я в домике в окошечке, а вы меня сфоткаете. Ага. Анна или Соня? Да. А давайте... На, Анна ли? Ага, подожди. На. Давайте послушаем. А я отканку вам места. Тут вода почти как. А там Нушка Муйкунен. Siellä istuu siis Нушка Муйкунен. Пикку мы. А тут пикку мы. Kaikki, jotka on kattonut muumeja, tietää varmaan nämä muumiahmat. Toi on esi-isin suku. Siis muumeen sukulainen oli esi-isä. Mutta Bannon etten tiennyt tästä. Pystyisiköhän vielä mitenkään luottamaan minuun, Helmikeikko yritti lepitellä. Kiva tein kunniksi, se tuhatti miksulle. Mä en kuva, ottanut kuvaa tosta. Mä en ottanut kuvaa mistään näistä, mun piti ottaa kuva näistä. Koska mä halusin lukea nää sit myöhemmin. Musta tänne maksaa 40. Kai, 40 jotain. 40 jotain. Maksaa sisäänpääsy niinku kolmelle. Oho, täällä on muumipeikko. Ehtä aito. Tonne ei päässä sit sisään. Pitää olla koko talon näkyy. Mäkin kaaduin tässä. Tässä on joku mytty. Mytty sentään, ootiks sä tästä kuvaa? En mä muista. Siinä on nipsu ja sen talo. Kuva. Niin. Siinä näkyy Nuusku, mutta on vähän parempi. Mä en tiedä, mä oon puhunut, mitä tyyppi näistä kuvista. Siinä on pikkumyö. Vähän omituisen näköinen pikkumyö. Mä oon nyt lukea tän. Pikkymy ampuu lähtölaukauksen ja hiihtokisa pääsee alkamaan. Kyllä vain. Wow. Mä en kyllä tiedä kuka toi on. Toi on niin siisti. Mä en tiedä kukaan näettekään. Niin kauan. Oho, mun piti ottaa kuva eikä paussaa tätä. Siis täällä on niin kaunista, että mä kestän. Muumipappa. Kuka toi oli? Muumipekko. Tää näkyy vähän paremmin.
Sanooko häntä oikein? Siis häntä ei näy hyvin, enkä oikein kiivetäkään. Kyllä vain. Täällä on siis tosi kylmä, että mä en tiedä mitään oikein teen täällä. Ja kyllä olen odottanut tänne päässä. Niiskuneiti. Joku tyyppi. Mutta tässä kulki. Mä luen tän. Mä en lukenut näitä muita, koska joo. Niiskuneiti huomaa paikalle leijan kyydissä lentävän virkkuseen. Mun veikko on mustasukkainen urheiluullisen virkkuseen saamasta huomiosta. Lopulta virkkunen haastaa mun veikun laskettelukilpailuun. Toi on siis virkkunen. Okei, tajuttiin. Siis täällä on niin jäätävän kylmä, että mä jäädyn. Mun nenäkin on vähän punainen. Sitä ei varmaan oikein näy. Kyllä, olemme hotellissa ja täällä on tällainen muumijääluola. Täällä on siis muitakin. Ja tuossa lukee, että muumipeikko kertoo innoissaan talven tapahtumista muille talon asukkaille. Muumimamma tuo kylmää muumipeikon mustelmiin. Mutta se on atusova. En tiedä, näkyykö sinne ruudulle. Mä voin oikein zoomatakaan tätä. Siis sinne menee, en mä nyt tiedä, missä mun peikko. Niin, toi voi olla periaatteessa näkee kuka vaan. Toi on luultavasti mun peikko. Ja näin huuli. Näkyy ihan ketto paremmin. Ah, täällä on tää nummun. Mä luen kohta ton. Minun pitää päästä tähän. Okei. Okay. Muumipeikko sentää ulos ja hyppää kaaressa lampeen. Hänen yllätyksekseen lampi onkin vielä jäässä ja muumipeikko mätkähtää kipeästi jäälle. Siinä se nyt mätkähti siellä jäällä. Olen aivan jäässä. Ja tässä. Mummipeikko on innoissaan kevään saapumisesta. Hän säntää etsimään vaatekaapista uimahousujaan ja sitten uimaan. Just uimaan täällä. Kiva. Näin sinne menisi. No vähän sisälle lämmitten. Olen tullut kohta. Näistä mä en varmaan ottaa kuvaa. Tai no, en mä näissä. Mä en tutkia tänne. Mä en laske noita mäkiä. Ja jäädyn luultavasti tänne. Koska mulla on jo kylmä. Vaikka mulla on housut päällä. Ja tämä takki, joka on lainassa minulla. Nyt mun pitää vaihtaa vaatteita, niin kuin, ei nyt vaatteita silleen, mutta tätä käsi niin kuin piiloo. Niin on oikeesti niin kuin liukumäki. Mä en ymmärrä, miten mä voin liukua siellä. Tästä nyt pitää mennä liukumaan. Niin on liukuri. En minä liukurilla ala laske. Tää on siis aivan hikki. Jäistä. Mitäs tää? Kai sä meet tonne.
Вот там, смотри. Мы катались, Соня, вот с этой горки каталась. Взяла круглую штуку вот эту, пошла туда и прокатилась. Хочешь? Угу. Ну давай, бери быстрее, я замерзла. Вот, Аннели. Ну давайте, вдвоем поместимся. Давай. Идите, я видео снимаю. Аннели, закрывай. И я тут видео снимаю. Ну ты не урони тогда его, нет, пошли. Я же время видео снимала. Давайте, идите, еще раз покатитесь, пойдем погреемся. Да, я еще и это беру. Соня, зачем ты куртку прилепила? Потому что я могу обратно. Да нет, ты ж не забудь обратно. Анна, иди быстрее. Ага. Ты не налью куртку. Я иду еще и это фоткать. Смотри, там маленький туннель. Туннель маленький. Я там не лезу. Давай скорее, иди, иди скорее, Аннели. Ага. Как я... Например, трудно. Täällä oikeasti on niin pimeätä, mutta tää näyttää siltä. No niinku... Toi tulee ole pelottava. Mä siis kuvaan tämän kaiken. Tää pitää olla varovainen, koska täällä on... Näettekö te tonne jutun? Se on superliukasta. Pitää vähän... Mulla on niinku lenkkarisia kaiken lisäksi päällä. Siis tästä me liuumme alas. Mitäköhän nää tapahtuu? Siis kattokaa, minä olen Petteri Punakuona. Okei, ehkä mä katson alleni. Enkä liu. Täältä näin. Mä katson alleni. Joo, mä tulen. Kato sitten yhdessä liukasta. Mä oon kuvannut jo 17 minuuttia. Mä kaadun täällä melkein. Ai mitä on? Tän pulkan sisällä on liukas. Aha. Miten mä? Mene vaan joten. Ehkä se iso sukko. Okei. Okay. Onko se vaarallista seistä? No niin, mennään. Me ollaan pulkassa, täällä tuulee sikä paljon. Oli tosi ihan. Kato mun ilma. Toi oli kamalaa. Okei, ehkä mä otan pienen breikin. Mä laitan nyt hetkeksi tauolle. Me mennään lämmittelemään. Mä tulen kohta takas. Tää on hirveen kylmä. Nää noihinkin vielä. Kaula porpeen huutaa oikein. Siis aivan ongelma kadulla. Minähän sitä täällä huutin. Ja myös täällä on eksi. Miten niin kylmä? Täällä voi olla kai näin. Ja... Mulla on haava täällä kyynärpäässä. Hyytty sen puremaan tän. Eikä silläkään ole oikein hyvä täällä kylmässä. Siihen auttaa yksi rasva. No joo. Ja siitä tänne. Mä en tiedä kuka tekee näin hienoja. Nyt menemme sisälle. Tää on jäistä. Huh.